Joo. Hei! Mitä? Kävikö sulle mitenkään? Mulla on perse ihan kuuluksissa kyynärpää ihan. Sä saattanut telamiina. Joo, se on ollut telamiina. Telamiina? Varmaan oli telamiina. Lähtikää edestä liikkeelle, pistäkää ovet kiinni. Tää? Joo. Saattaa toinen kylki ihan. Joo. No, herättikö? Käsikipi. Varmaan saa. Mitä luulit, perkele? Justiin muu alla saatana. Saatana. Joo. Oli tuuria, ettei etupyörä alla. Mä olin ihan varma, että läpi tulee. Kestä se telamiinan saat. Onhan tää ihan paskana joka rengas. Kaikki renkaat on. Ei oo pökkiä. Rialta on kaikki. Otetaan vähän videota. Takarengas on tuolta mennyt. Siinä oli lähellä mulla henkilä. Se oli helvetin lähellä saat. Se oli kyllä lähellä. Se oli vittu tuuria, että Jos se olisi tuossa puhkenut, niin se olisi varmaan lähtenyt. se mennyt läpi? On, kato, kun se on tuolta puolelle mennyt kanssa. Niin, mutta ei pohjan läpi mennyt. ei oo pohjan läpi. Kyllä se saatana pitää paikkaa, se on tehty sillä lailla. Että tavarat lähtee auto irti, mutta ei Ihan läpi. varmasti tuossa räjähti minun alla. Sulta kun lähti nuo vitun keittiöt tuonne. Ketjut, ne ja. Tuohon lensi kaikkia saatanan pörsyjä. Kuuliks sä? On se muuten tehty sillä lailla, kato nää tää tavara. Joo. Jumalauta. Sormi. Vai kyllä Nyt päättikö se vaunua paljon? Aivan varmasti ties mihinkä ajeit. Niin, nimenomaan. Voi vittu saat. Joka aika on niin saatana. Justiin tota. Voi tommosta. Noin tuurilla. Joo. Ne tuohon meidän luuriin. Mene tonne meidän luuriin. Oota minä. Tuohon johtajapaikalle. Johtajapaikalle. Teidän vartio on valmiina. Sanot mennä viisi. Lähetään. Sisälle vaan lähetään vittuun täältä. Valoa. Nähdään taas joo. Kaikki on. Aika vittuun lähelle toi juttu. En mä näe mitään nyt. Vasempaa! Ah! Vasempaa! Suoraa! Suoraa! Joo, mä näenkin nyt sen.
Panu rekkaverkosta kotoa loppuun.